uudesta alusta. Alkaa tulla aamu. Muistatte viime jakson? Joo, Jos katoitte sen. Ja toi kävi, me löydettiin se uusi kylä. Joo, me löydettiin 2 miekkaa, mulla oli 2, joten me löydettiin 4 rautaa, sit me löydettiin obsidiania 6. Ja 2 rautahousut. Niin mulla on ne yhdet päällä ja tollaiset. Niin, mut me löydettiin sit vanha ekan jaksossa olevalta. Niin, eli tuolta ja toinen oli sitten niinku tuolta. Mutta päätitte se muu, kun me oltiin off-screenissä, kun me uploatettiin se. Ja sitten, no niin, viime jaksossa kuten näitte, niin oli se leijuva Mut se yhtäkkiä katos mun ruudusta. Niin ja tällä kertaa mä oon hahmo, mä oon Herobrine. Koska mä säikädin just ennen video alkuun, kun toi tulee kyykky sun eteen, että zombi! Ja hakkasin sitä. Niin, mulle jäi 3 hautetta siitä. Mutta joo, nyt meillä on porkkanaa, perunaa, me saatiin sit kylästä. Mä aion tehdä farmit meille. Saaks mä tuhlata 3 rautaa? Et me saadaan farmit. Porkkana, peruna, farmit. Niin siinä on 3 rautaa tästä. Ämpäri. Ämpäri. Kyllä se sitten. Jotta me pystytään elämään täällä Necro-maailmassa. Mä otin vähän liian vähän puuta, voiko se käydä hakee? Onks tää taas uusi kylä? Ei. Se on se kylä, missä mä kävin. Ei oo, kato. Onhan. Viljaa. Mä kävin siellä. Niin, mutta täällä on viljaa. Niin, en mä niitä viljoja hakannut. Kuten huomaat, tuolta on haettu Niin, mä kävin tuolla kylässä. Niin tää oli se off-screen kylä. Off-screen kylä. Hyvä. Mikä se Hyvä. No se oli aluksi hyvä. Hyvä! Dragon Ball Z! XD-version! Ja me en nyt lähde tästä, vaan mä oon Timuritakin. Mä toisessa päästä. Se on liian kaukana, pitää kävellä sinne. Hei, annakko ne mun keksit siitä? Perhana. Jotain niin parasta. Jätkä laittaa keksit siihen ja kaikki keksit tippuu lattiaan. Jotenkin vaan kauheesti kolisa. Onks sulla yhtään sitä kiveä? Tossa kai sun keksis. Mä en halua tehdä mitään obsidiaania. Obsidiaani. Se arkus on kiveä. Miksei obsidiaanista pysty tekemään miekkoja tai mitään semmoista? Sit se ois kyllä aika OP:ta. Varmaan. No siinä on kyllä oikeassa. Tappais varmaan yhdestä kaikki eläimet. Jopa pelaajan. Ja mieti se ensannetun. Saakeli tappais bossit 3. Sitten joku obsidiaani toi mikä tää on? Obsidiaani hakku. Ei ku vovi. Tapat Ender Dragonin eli päävihun niinku yhdestä. Sitten obsidian hakku rikkoo bedrockiakin. Tiput vahingossa läpi. Menetät kaikki OP-kamas. Te kyllä kuulitte mitä toi tekee. Jos ette, niin se tekee farmia. Ja otas mä otan tietokoneen lähellä, niin se kuuluu ihan hyvin se ääni. Nyt. No, nämä perhanan jutut ovat eessä. Perhanan jutut, mitä ne on Kana hyppäsi veteen! Tehdäänkö me myös noita kurpissafarmeja? Joo, heti kun me saadaan kurpitsa. Mä löysin. No tuu tänne. No mitä tää kana pyörii kuin mikäkin kananmuna? Hei mä otan sit tänne. Kananmuna. Kana pyörii, kananmuna. Mitä hittoa mä laulan. Mitä täällä me voidaan? Ai niin me voidaan tehdä kurpitsasta niitä kurpitsapiiraita. Niin. Kurpitsa. Täällä on 12 kurpitsaa. Potato. En mä halua syödä. Sä kuulosit ihan jotain Pokemonilta. Ei kun, tiiäksä annako mulle ne? Ostat siellä. Joo, ei tarvii enempää. Tiiäksä Mr. Jallun Oho! Tiiäksä Mr. Jallun sen videon? En. Riippuu mikä itse asiassa. Herrasmestuvottajat. Mikä niistä? Oliks se nyt yksi uusimmista? Joo, tiedän. Niin siinähän oli se Joppi oli se banaani. Uppista keikkaa. Kuten varmaan muistat.
Niin sitten se vaan, siinä joku tyyppi, niin sitten se vaan oli silleen, ota se homo, ota se, otaako sen, sitten ota jolo, ja sitten tuli, että sitten yhtäkkiä vaan banana, kun Joppi otti banaanin siitä. Jompe! Joppi, Sanoit Jompe otti banaanin siitä. no vahingossa. Hei, tukko tänne, mulla on sulle lahja. Kuitenkin tappaa sut saakeli. Tapaan sut silleen, joo, tässä oli mun lahja. Me nyt säädetään vaan tän kodin kanssa täällä. Ja mä hommaan meille sänkyainekset. Ainekset. No onhan ne sänkuaineksia. No niin on. No niin on. Saakeli niin on. Pikachu. No niin on. Pikachu! Banana! Kakkaa. Banaanijalo. Banaanijalo. Banaani. Banaanijalo. Baseball. Se taas yksi keksi. Mulla taas yksi keksi. Mulla on enemmän keksejä kuin sulla. Mulla on 5. Saat yhden jos haluat. Oho. Noin. Oho, noin. Perusjomppa. Peruspäivä. Peruspäivä perse. Baseball. Montaks baseball-nimeä on tullut jo tässä sarjassa? Siis oikeesti. 7000. Mitä? Onks outoa, kun Herobrand tuu juoksemaan? Missä? No mä tiedän. Mä tiedän. En kuule tiedä, että tiedän, että se on Herobrand. Ja mä teen nyt meille ne sängyt. Mä teen Sugarcane Farmin. Tossa ja tossa. Sugarcane. Tehdään ne yläkertaan. Ei ku... Ootas. Tää yläkerta. Joo, mun pitää hakea puuta vaan. Mä kävelin kaktusta päivähummassa. Mä en edes huomannut sitä kaktusta. Ai. Oota. Ota jolo. Tää on nyt eeppisin jutun, mitä mä oon ikinä tehnyt. Kerrossänky. No et tee kerrossänkyä. Tehän. No etpäs tee. Tehän. No et, koska siinä tulee katto vastaan. Jos et tiedät, mistä tulee katto, mennään kattoon siinä. Ai tässäkö? Nee. Siihen tulee katto. Ai tähän korkeudelle, missä mä nyt oon. Ei tää Niin mahdu se blokki. Ai sitä blokkia. Ouch. Ootas, nyt mä tuun laskemaan. Ei kuuluu tulla tohon. Eikö niin? No, jos tässä mahtuu. Kato, eeppisin sänky ikinä. Ja se paistunut enemmän pihvin. Mulla on yksi tikku. Ja mä tein tällaisen vetten. Meillä on niitty, aavikko ja talvimaa lähellä. Ja onhan tässä viidakkokin tuolla. Kuten nyt huomatte. Kyllä huomasko jo. Löysin nyt. Osta 4. Ei, tää on 3. Osta 4. Ei, tää on 3. Mikä hiton kukkafarmi tässä on? Älä pilasta. Mä teen kukkia koristeeksi. Sugarcane. Vitsi, mä unohdin tehdä videoa. Mulla on... Missä olisi tätä? Mulla on viljaa kyllä. Pirkuleen, banaani, aivo. Kato. Maantunut. Joo, mä tiedän. Niin kasvaa Kurpitsa. Kulpitta. Kulputta. Potta. Kurputta. Mene nyt. Miten tehdään kurppisapiirros? Mä en muista. Jätätte sokeria, maitoa ja toi kurpitsa. Sokeria me saadaan. Se on Sugarcane Farmi. Maitoa me saadaan lehmiltä, kun me tullaan tekemään ehkä lehmäfarmi. Todennäköisesti kyllä. Lehmät on sellatteita, mistä saa aina pihviä. 1 tai enemmän. Tiedätkö sen looting enchantmentin? Joo, sit saa aina enemmän. Niin se on aika hyvä. Se on varsinkin hakus, jos löytää timattia. Niin, forttuna.
Se on onni 3. Mm. Suomeksi. Mitä? Kato, mä tein automaattisen syömäkoneen. Kato, sokeri, kurpitsa, kananmuna. Ei tarvitse maitoa. Niin se on kananmuna. Eli meidän pitää tehdä kanafarmi. Chicken board. Eikö se lehmävalmikin tehdä? Voi. Epic. Mitenköhän mä nukun mun sängyssä? Voinko sä antaa niitä viljansiemeniä? No täällä on alakerrassa. Noniin, ei tarvi enempää. Se on enempää. Joo, ei tää kerro sänky. Kahoilla ei tää. Sä, mitä? Sanot mulle 8 viljansiementä. Miten ne? Ai jaa, mä sais säkin niitä. Perusroob. Oho, meinasin hypätä. Meillä on limukakos. Se tossa. Ei, se saakeli. Tossa. Mun vieressäni. Nukutaanko tää eka yö? Mä meinasin sanoa yö. Katsotaan toka yö. No niin, mutta siis sängyssä. Ei oo pari sänky kotonna. Tai niin, siihen pitää tehdä sellainen... Arkku. Ei! Tähän keskellä arkku. Ei kun menoa. What for a second? Mitä mä teen? Ei dörttiä. Maailman rumin aines. Voi! Noniin. Aikanaan. Vata. Ei saati. No oovata, ei saa. I got a feeling. Mun on pakko päästää parkouraan ennen kuin toi tukkii sen tien. Yeah! Yeah. Virk. Osunko tonne järveen? Se ei oo järvi. Facepalm. Osunko mä tonne järveen? Ei drifti! Joo. Ei, portaikot pilasivat minun katon tekemisen. Drifti! Pirkuleen portaikot. Ai Kato! Roope. Et nyt enemmän. Mä katso, tossa on noita. Ihan sama, et tee enempää. I got a feeling. Noin. Kaktosaita. En varmaan pääse yli. Oi saakeli. Mun liha. Ei. Pynny tärisee. 12 minuuttia kuvattu. Tuntuuko tää paljon lyhyemmältä ajalta? Mennään nukkumaan. No tää... Mitä teet? Moi. Joo, eiköhän tää toka osa ollut tässä. Sauhuit täyttää. Eh,